Me lähdettiin ratkaisemaan semmoista haastetta, että me oltiin tehty paljon pohjatyötä meidän valankostrategian aikaansaamiseksi, mutta meiltä loppui omat keinot tiivistää se niin tiiviiksi, että se on helppo viedä eteenpäin ja helppo tuoda arkeen meidän ihmisille. Ja sitä haastetta me lähdettiin ratkaisemaan, eli tiivistämistä me lähdettiin ratkaisemaan. Se oikeastaan siinä oli sellainen, että kun itse ollaan sisällä tässä meidän tekemisessä ja päiväpolitiikassa ja kaikessa strategiassa ynnä muussa, niin meillä tuli huoli siihen, että onko me unohdettu jotain, onko meillä tavallaan ajatusmaailma liian homogeeninen, jolloin meillä jää jotain isoa katveeseen. Ja se oli se, mikä aiheutti meillä huolea ja se sai meidät myös valitsemaan tässä kumppanin, ulkopuolisen kumppanin siihen, että he varmistaa sitä, että meillä ei ole mitään katveessa ja auttaa meitä tiivistämään tämä pakettikassa. Suurin hyöty ylivoimaisesti oli se, että me saatiin luotua meidän strategia lyhyeksi ja ymmärrettäväksi paketiksi, jota on todella helppo ja nopea lähteä jalkauttamaan ja viemään eteenpäin meidän arkeen. Tilanne tällä hetkellä ja muuttiko tämä meidän työntekijöiden ja meidän porukan ajatteluun? Kyllä. Tilanne tällä hetkellä on se, että meidän ihmiset kokee, että he on saanut olla mukana jossain paljon isommassa. Tämä on täysin poikkeuksellista kaikkien kommenttien mukaan, että otetaan koko meidän 50-päinen työntekijäporukka tekemään yhdessä tätä strategiaa ja viemään meitä balankoon vuoteen 2024. Ja tilanne tällä hetkellä on se, että ihmiset on todella sitoutuneita viemään meitä kohti meidän suuria tavoitteita. Ja sellainen, mikä mut yllätti, ja mistä mä oon edelleen täysin niin kuin ihmeessä, niin on tämä prosessin nopeus. Käytännössä tämä koko strategiaprosessi vedettiin läpi meidänkin kokoiselle firmalle niin vähän reilussa 3 viikossa. Sen nopeammin sitä ei luultavasti olisi voinut vetää läpi, koska sitten se olisi mennyt jo niin kuin runnomiseksi ja liian nopeaksi. Mutta tämä nopeus ja näiden modernien nykyaikaisten työvälineiden käyttö, niin se sai mut niin sanotusti hämilleni ja yllättymään. Ja täytyy myöntää, että aika mahtava kokemus on ollut vääntää tämän kokoisen firman strategia niin hirvittävän nopealla ja intensiivisellä aikataululla. Kuitenkaan niin, että se tuntuisi niin kuin läkähdyttävältä. Ehdottomasti suosittelisin. Tässä saadaan nopealla aikataululla luotua yhtiölle strategia ja osallistumaan koko porukka siihen mukaan. Se on ihan eri asia, kun he saa itse olla luomassa ja tekemässä sitä. Ja siinä saadaan niin valtava määrä tietoa ja vastauksia sieltä organisaatiosta, että ei niitä niin sanotusti johtoryhmän suurissa viisessä päässä saada missään nimessä luotua samaa määrää ajatusta ja ideointia.